Akujärven kyläläisten mylly on ollut, mistä menee Petsamon maantie ylitse Naajoen, niin siinä koskessa. Mutta kun maantie tehtiin ja silta siihen koskeen, niin mylly lähti karkuun evakkoon ja joutui Haapakoskelle, josta tuli Myllykoski nimeksi sitten, kun mylly laitettiin. Sama Naajoki, mutta Siskelijärven laskeva koski se. Ja jyrkempi ei tarvinnut täyttä vettä siipiin. Oli pohtia. 20-luvun alussa se on rakennettu. 1944 sen saksalaiset tuhos poltti, ei se ollut vielä vanha. Ja siinä oli pohortia sitten, että ei siellä tarvinnut paljon vettä, kun oli jyrkkä putotus. Härville pyöri. Isot oli kivet, ne oli, en muista oliko ne 80 senttiä, vaan täys metri halkaria. Ei siellä yksi 60 kilon säkki kestänyt kauan, kun sen läpi syöt, kun oli terävät kivet. Kuoriakin niin sillä olisi voinut kyllä, mutta ne ei hyväksynyt isännät, että ne ei saa rieskaa, kun kuorii. Tulee hiivaleipä ja jauhot. Inarin vilja oli paljon valkeampi kuin Keski-Suomen vehenä. Se oli se Lapin pitkä ohra. Lyhyvartinen ohra, iso päivä. Iso lyhyt pääni, mutta ei jyvät oli suuremmat kuin etelän ohrat. Semmoinen se tapa oli. Ei ne laskenut sitä, vaikka minä äijälle esitin kerran kokeilemaan yhden säkin laskia. Kuorittanetta, niin se laskia toisen kerran. Minä en oikein tykännyt sitä rieskasta. Siinä oli vähän niitä kuoria, ne on kovemmat ohrankuoret kuin ruki. Ja sanoi, että on se kokkeento, ei se hyväksynyt sitä. Sievinmyllyssä kun käytettiin sitten, kun tuli evakkoonkin 4 säkkiä 80 kilon pussia oli ne neulottuna. Sen kortteeritalon naapuri-isäntä, emäntä, se meni myllyyn Sievissä ja se laski toisen säkin puhtaaksi. Niin Yliveskan isännät ihmetteli. Siinä naapurissa nyt paljon ollut niitä taloja, mutta oli kuitenkin, että kun niillä on valkeampi ohra kuin heidän vehenä, niin kuin olikin. Ne vasta tiesi, että vaikka Kiveliössä asumaan Pohjois-Ravan likellä, niin hyvä vilja tulee, niin kuin olikin tosiaan. Minä talvella laitoin sitten lihavan härjärropin, niin oli lihavampi kuin ylivieskalaisten sikko.